Mennään härkään. Joo, härässähän on Jupiter siinä alkuvuoden tosiaan sinne toukokuun loppupuolelle saakka. Ja kun katselee sitten näitä muuta, niin kuin Pluton sijaintihan siellä, se nyt niin kuin merkkivaihdosta tekee tässä Kauriin ja Vesimiehen rajalla. Rajalla sillä lailla, että se nyt on vähän aikaa tuossa Kauriissa ja sitten suurimman osan Vesimiehestä ja peruuttelee taas sitten syksyllä sinne Kauriiseen uudestaan ja näin, niin siinä on vähän niin kuin se, että ne ajankohdat, kun se tulee tähän Vesimiehen merkkiin, niin se on hyvinkin semmoista radikaalia ja irrottavaa ja kaikkea, vähän semmoista levotontakin energiaa, niin kuin tähän härkään nähden, se tulee vielä semmoisessa kulmassa sieltä. Ja tosiaan jos tuota Jupiteria ajatellaan, kun se on häränmerkissä alkuvuoden toukokuun loppupuolelle saakka, niin ehkä tämä alkuvuosi on kuitenkin niin kuin härälle semmoista, että sen niin kuin helpommin kokee miellyttäväksi. Ehdottomasti. Tosi hyvä alustus tuohon. Ja me tästä nähdään nämä Jupiterin härästä tekemä ensin yhtymää Uranukselle ja sitten sekstiiliä Neptunukselle. Ja vielä ihan siinä merkkien rajoilla, niin tekee vielä kolmio sitten Plutollekin. Niin kyllä tämä antaa härille kyllä hyvät lähtökohdat sen oman kosmisen polun kulkemiseen, mikä se ikinä sitten onkaan. Ja kun se Uranus kerran siellä on härän merkissä, säilyy vielä koko vuoden, niin korostaa sitä, että härät löytää sellaisia todella kokonaan uusia näkökulmia ja aika radikaaleja näkökulmia sitten elämään ja positiivisella pössiksellä, että vauhti on ihan hyvä, kunhan kulkee sillä omalla reitillä, että jos niin kuin alkaa jarruttaa liikaa tai liikaa perustaa siihen omaan turvallisuuden tarpeeseen juttuja, niin tuostahan tulee silloin todella ahdistava tuosta kuviosta. Eli irti, päästäkää vaan härät irki. Huhtikuussa 21.4. Sijaan Uranuksen ja Jupiterin yhtymä vähän vaille 22 astetta härkää. Mm. Siis ei se ihan kauhean usein tapahdu tuollainen. Kyllä se nyt varmaan 2-13 vuotta vielä aikaa, kun se tapahtuu, mutta että se on semmoinen jotain onnenpotkua lähinnä ehkä muistuttaisi tuommoinen. Kyllä. Kyllä, tämä on iso, hieno kuvio ja tosiaan eihän se Jupiter tekee yhtymää aina tietyssä merkissä Uranukselle, niin tosissaankin todella harvoin. Ei se härässä sitä tule tekemään sitten taas maailman aikoihin, eli ei 80 vuoteen tai ylikin, niin ei tule. Niin. 100 vuotta heilahtaa helposti. Joo, kyllä. Eli hieno, kyllä, radikaali, menestyksellinen radikaali vuosi. Onko se kansanoksi korttikin jotain sellaista? Joo, kyllä hyvinkin sanoo, ja niin kuin Artokin totesi tuolla aikaisemmin, niin Jupiterhan on myös sosiaalinen planeetta, ja tämä on hyvin sosiaalinen kortti, ja mun mielestä siinä härällä on niinku selvästi sellainen sosiaalinen myötätuuli, että tämän sauvojen, nyt tulee paljon tällaista näköjään tähän mennessä, ainakin tulee tätä sauvoa ja tätä tulienergiaa niinku vahvistusta sille, että härkä oli mun mielestä niinku tosi komeasti tuossa pikkukolmion kosmisessa myötätuulessa, ja löytää niinku niitä uusia yhteistyökumppaneita, uusia kuvioita. Tämän kortin nimihän on täydentyminen. Tämä puhuu niinku siitä, että kun tuodaan niinku ihmisten intohimoa ja luovaa voimaa niinku yhteen, ja täysin sellaisia erilaisia näkökulmia ja kykyjä, ja härällä on niinku tosi raikas toi uraninen takatuuli, niin tästä voi syntyä niin kuin jotain tosi mahtavaa, että niin olla tosi avoin niin kuin sille, että mitä muut ihmiset voi tuoda siihen luovuuden pöytään ja minkälaisia niin kuin paletteja voi syntyä. Oh jee, yeah. Kyllä, hyvältä kuulostaa.